from this year. It's a bit coolly, right? Tervetuloa lehdistötilaisuuteen. Ilves Inter, Veikkausliigan matsi. Molemmilla joukkueilla oli omat paikkansa, mutta 1-1 tuloksella pisteet jakoon. Pystytään molemmilta joukkueiden päävalmentajilta mietteitä. First of all, Mr. Allen, the head coach of FC Inter. Both teams had their own opportunities, including a late penalty in the last minute. What are your thoughts about the game? First of all, I was very happy with most of our defending today. It's one of the issues that we've had all through the season. I think we were very good in many parts of the game. We kept it tight. We didn't give Ilves too many clear-cut chances. And we made a few ourselves, especially in the last 10-15 minutes. Albion came in and had a couple of very dangerous chances. Lassie, in the first half, one-on-one, got through. I think it was quite evenly balanced game throughout the 90 minutes. There was moments when we were a little bit in control and then Ilves were in control, and overall I think it's close to being a fair result end of the day. But I'm very happy with a point. Of course, my heart sank at the 90th minute when Ilves got the penalty, because we lost in the 90th minute against Honka last game at home 3-2. But fortunately, and thanks for Koppo in goal, he made a magnificent save. And you are now the first team to score a goal here in Tammela. This is the sixth game, so that's achievement of its own. Yeah, obviously, I think we've been doing quite well in offensive way. We always create chances, 5 to 7, 8 chances per game, and I think we created 4 or 5 good ones today. And of course, if you create them kind of chances, you're hoping that you're going to get one, at least one in. And like I said, I think a point I'm very happy with. Maybe with a bit of luck, Albion's a bit better finishing on the last two chances. We could have sneaked it, but I think overall, as I said, I think close to draw was a fair result today. All right, thank you. Ja sitten otetaan Mr. Viss. I'll do it in Finnish. You understand, sure. En ollut tyytyväinen ensimmäisen jakson ilmeiseen enkä pelaamiseen. Siinä oli paljon puhuttiin siitä, että minkälaisia vastustajia kaverilla on alakerrassa, ja me pelattiin tietysti jalkaa ja aloitteet puuttu sinne selustaan. Tokalla jaksolla vähän selkeytettiin sitä ja vaihdettiin vähän systeemiäkin ja saatiin pieni paine sinne ja 1-0 johtoon, mutta sen jälkeen mitä tapahtui kentällä, niin on tavallaan anteeksi antamatonta, että me lähdettiin peruuttelemaan ja lähelle boksia ja tavallaan odoteltiin, että koska saadaan pallon lähelle sitä meidän maalialuetta. Sitten lahjoitetaan maalia, sitten noustaan vielä uudestaan kilpailuun mukaan ja mahdollisuus voittaa peli. Joskus pilkut menee, ei sitten voi olla Laurille vihanen, se on aina 50-50 tilanne, mutta kokonaisuutena vähän semmoinen hengetön esitys. En ole tyytyväinen siihen terävyyteen ja siihen haluun, millä pelaajat halusivat voittaa kaksinkamppailua tai peliä. Jonain toisena päivänä tasapeli Interiä vastaan voisi tuntua hyvältä, mutta tänään ei tuntu. Otetaan lehdistölle kysymyksiä. Oliko tämä ihan ollut Ilveksen liigahistorian nuori kokoonpano tai kokematon, kun katselin näitä IGEA pelimääriä? En tiedä. Aika vähän. En osaa sanoa, mutta on siinä 2-0-0 ja 1-9 oli avauksessa ja ihan saitusti, pojat on tehnyt paljon töitä. Ja se on hyvä, että nuoret nostaa päätään. Siellä alkaa olemaan kilpailua enemmän kopissa. Ei kumpikaan, vaan se, että miten me ruvettiin pakoilemaan sitä peliä ja mieluummin juostaan lähelle boksia tai melkein päätyä sitä yli tuonne verkkoon Inter-fanien eteen, kun pitäisi puolustaa eteenpäin, laittaa palloa ylemmäs. Sitten kun me pelattiin palloa ylemmäs, niin sitten meidän välimatkat kasvoi alakertaan, niin kuin päässyt millään sieltä ylös. Ja se mua niin kuin sieppaa, että se ei vaan napattu sitä hetkeä, mikä olisi pitänyt napata kiinni. Muita kysymyksiä? Selvä, kiitos. Cheers. I was just going to take that, but I'd rather. No, I'm good. You do that.